Kapka sai viettää kokonaisen päivän isän seurassa. Kylläpä maistuikin kuppi vahvaa. Ilahtuukohan äitiystä? Ensinnäkin sinun äkkisi on ihan maalissa. Niin sinunkin on. No niinpäs onkin, mutta ei hätää. Mitä isä? Tämä on vasta pohjamaali. Haetaan maalia kaupasta. Eikös vain? Paskaa. Oletteko te valmiit kuuntelemaan tarinaa? Emme. No, katkas, mä katsoin,